Voitko kertoa, miten se tapahtuu? Ai mikä? Mikä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mä oon jumis. Mä oon mennä viettää tammikuun yöt ulkona. Me mennään potkukelkoilla ja me mennään QR-tunturiin. Eikö se ollut se? Tämä video tulee varmaan kaikin puolin taas visuaalisesti ole tosi antoisa, mutta ottakaapa vaan. Kyllä sitten taas joskus maaliskuussa alkaa sitten näkymäänkin jotain. Mutta jotenkin tämän potkukelkan viimeisen päälle hiotut ajo-ominaisuudet ei jotenkin niinku juttele munkaan hyvin. Tämä on niinku alamäkeä, mitä me ollaan nyt menty. Ja mä laitoin kamat tuohon istuimelle, mutta siis tää laite kulkee niinku parhaiten vaan silleen, että tämän niinku tätä työntää ja kävelee. Ei sit potkuttelustu niinku mitään. Tai mitään tulee, tulee hiki. Sit Taija kiitää tuo, kun joku... No en tiedä mikä. Mut onneksi kohta ollaan perillä tää kelkkailuosuus. Pääsee hikoilemaan sitten tonne ylämäkeen jalkaisin. Nyt me ollaan täällä, niin kuin näette, tää meidän avoimella leirintäalueella. Ja nyt meidän suunnitelma on, me oltiin se kiilo päällä, niin siellähän meillä oli liukulumikengät, niin silloin me tampattiin niillä. Nyt meillä on mukana noi lumikengät, millä me nyt sitten tampataan toi niinku pohja ja vähän päälle. Sitten meillä on niinku lumikiiloja tuohon telttaan. En mä tiedä, voiko sitä nyt näyttää tai selittää näissä olosuhteissa, miten ne ehkä toimii. Tää on hyvä jättää löysäksi tässä vaiheessa. Et sit jos nyt oltais tultu leiriin, niin sit parin tunnin päästä kiristys, mitä on kerännyt jäätyy, niin se tikku ei nouse sieltä ylös. Sitten sit meillä on tupla, tämmönen kuin noin superlooni ja sit ilmapatjat. Solumuovi. Niin. Onko sama asia kuin superlooni? Ehkä. Ennen sanottiin superlooni. Ja sitten ilmapatjat. Niin kuin se vaikutti ainakin kiilopäällä toimivalta, jos pysyy sen patjan päällä. Itse en aina pysynyt. Onko sulla nyt kaksi pussia? Ei kun yksi. Sulla on niin kuin, sä menet vaan untuva vaattees sinne, ulkovaatteis niin kuin sinne käytännössä. Niin ja sittenhän se on silleen semitalvipussi se mikä mulla on. Niin. Mulla oli viimeksi ja nytkin on kaksi pussia. En tiedä, missä vaatteessa menen sinne. Mutta nyt me tampataan tähän semmoinen 5x5 alue. Oletko halunnut kertoa vielä, mikä on sääolosuhde? No siis mä kuvasin siellä sisällä sitä, se näytti -16. Ja sit eikö tuo kaupan tai se ravintola näytti -19. Mm. Ja kirkas tähti taivas, kuu paistaa hienosti, niin kuin varmaan näitti sit Taijan kelkkailuvideosta. Ja mistä aina kerro, sullakin on hiukset jäässä. Mutta ei tuule yhtään. Ja sit mä olin jo niin väsynyt tuo kotoa varmaan jo 5, kello on nyt ehkä 8. Että olisi voinut nukahtaa jo silloin, mutta... Mut nyt leiri pystyyn, iltapala ja pussi. Lumitikkui, hiekkatikkui, ihan hyvin jotkut puukalikat käy tälleen. Tai lumikengät. Tai sukset. Niin, tai sit jostain listasta tehdään usein, et pätkitään vaan. Mut meillä on nyt tämmösiä. Otapa tänne päin. Eiks infrapuna on niinku, onks se sama asia kuin lämpöaallot? En mä tiedä. Koska ei sun naama näytä yhtään. Lämpimältä. Eiks niin. Se ei oo lämmin? Eikä noi niin sanotut revontulet näy. Kato! Ikinä tapahtunut Chipolla tätä. No on monestikin, ei vaan tällä retkellä. Mä olin 100% varma, että tää ei lähe. Sen takia tää piti kuvata. Nyt mä kokeellisessa retkikeittiössä tänään on. Se mitä kokeellista on perinteinen. Tai no tää on, se tässä on epäperinteistä. Wöhner ei ole normaalin muotoinen. Wöhneri ja nuudeleita.
jälkkäriksi kaakaa. Just kun miettii, että ei ole mitään syytä ottaa mitään muuta kameraa kuin tää, koska ei kuitenkaan ei se kuvattu kuin vain apuvaloilla. Nyt kun olisi joku, mikä vaan muu, niin saisi noista revontulista jonkun kuvan. Hyvää huomenta. Täytyy sanoa, että tämä talviretkeily on ihan oma lajinsa. Tässä on aika paljon oppimista. Mä luulen, että niinku laavus esimerkiksi talvel nukkuminen olisi aika paljon helpompaa, mutta sitten tai en mä tiedä, olisiko se. Tänkin tuo jää on nyt ihan, eiku siis teltta on semmoisessa jäähileessä tuot sisältä. Ja sitten niinku, mulla on 2 makuupussia ja mä tuossa illalla Taijalle kirosin, tai mä kirosin varmaan maailmalle, että mä vihaan makuupusseja, kun niiden 2 makuupussiin kääriytyminen oli jotenkin ihan mahdotonta. Niiden vetskareiden kiinni saaminen oli niinku vielä mahdottomampaa. Ja sit kun mä en jaksanut möyriä tuolla teltassa, mä jätin aika paljon vaatteet, niinku nää paksut toppahousutkin päälle, niin mä en tiedä, että et voiko se olla sillä tavalla, että ne toppahousut eristää, ettei se niinku sisäpussi taas lämmenny niin paljon. Niin sit niinku jotenkin tuntui, että ehkä jossain vaiheessa oli käsillä tai jollain. Tai se niinku tuntui vaan, että se pussi oli viileä. Sen verran mä oon oppinut niinku edelliskerrasta, että nyt mä teen tonne kakkapoterolle, tamppasin ton polun jo valmiiksi, teen kuopan valmiiksi. Ja sit tuli tässä nyt semmonen vaan mieleen, että noi tuotteethan maatuu tonne kyllä joskus, mut sitten mä oon kesällä aina kaivannut semmosen kunnon, niinku kunnon kuopan, että saa sit niinku kaikki peitettyä, saa paperitkin peitettyä. Mut nyt kun tonne laskee ne tuotteet tonne lumeen, niin sit ne paperit on hyvä polttaa, koska nehän... Kesälläkin hyvä polttaa. Niin, mut jos ne kaivaa niinku metrin syvää kuoppaa. Siis maatuu se paljon paremmin, kun se poltat. No joo joo, mut se on silti eri asia. Niin. Kuitenkin ne paperit on hyvä polttaa, mutta varsinkin nyt, aina, mutta niis nyt. Koska sit kun lumi sulaa, niin sit ne on kuitenkin jossain tuulen mukana heilumassa. Sen mä oon oppinut, muuta mä en oo tästä vielä oppinut. Mutta me juotiin nyt vaan pikakahvit ja sit häivytään tästä pois. Kun mä olin tossa makuupussissa, aika huonosti tuli nyt nukuttua. Kun toi patja on aika kapea ja sit kun on toinen olkapää, se mun parempi olkapää on nyt kipeä, niin ei pysty nukkuu kuin yhdellä kyljellä. Sit kun nukkuu selällä, niin sit valuu kyynärpäät, tai niinku kädet valuu sen patjan ulkopuolelle. Se on outo olo. Ja sit kun mä nukuin vatsallaan jossain vaiheessa kädet tässä niinku rinnalla, niin sit mä heräsin taas kädet puutuneena. Ja sit mä ihan tossa niinku 6 ja 7 välillä vasta tajusin, että mä voin nukkua silleen, että mulla on niinku kädet tuolla jossain niinku alaspäin itteni alla vatsallaan. Sit kun sieltä lopulta uskaltautui kömpiä tuolta pussista ulos, niin onhan tää nyt taas niinku tälleen, että niinku ihan siisti tämmönen niinku tosi tyyni pakkas aamu, niin onhan tää hienoa. Sitten mä mietin sitä, että jos on niinku, että meillähän on nyt niinku tavallaan olosuhde on tosi hyvä, että tämä talviretkeily on silleen, että jos se olisi niinku 0 pinnassa ja sitten pitäisi varoa sitä kamojen kastumista, tai sitten jos se olisi niinku 50 pakkasta, että se paleltumisvaara olisi semmoinen niinku koko aika läsnä. Mutta on tässä niinku tässäkin omat haasteensa mun mielestä. Taija menee johonkin arktiselle. Mikä se on se koulu, se kurssi? Johdatus arktisiin avotuntureihin. Niin, niin sit Taija osaa retkeillä missä vaan. Hänellä ei tule ole ongelmia. Ei kukkalapio, eikö ei oo kakkalapio, vaan kukkalapio. No kukkalapio, kakkalapio. Tää nyt on ehkä turhaket tälleen talviaikaa siihen kakkaamiseen. Mut tää on hyvin jäätynyt. Kaivetaan kiilat ylös. Crazy, miten just pakkaslumikin, niin se kyllä hyvin, niin kun se tamppaa, niin myrskytuulet kestää.
Mennyt oli ihan sairaan tyyni yö, et ei oikein teltonkaan tuuletus sellaisilla säillä toimi. Kiilonen. Ei kukaan nyysi yöaikaan. Ei mitään. Mä lähden nyt. Aha. Meneekö pitemmällä kuin sä? Mä hyppäsin pois, kun toi alkoi keinomaan. Toimiva peli alamäki. Ylämäki vähän raskas. Voitko tehdä yhteenvedon tästä reissusta? Kerro revontulista. No, oli revontuli. Hieno revontuli. Kun me eikä katsottiin, että onks toi revontuli, sitten tarkistettiin kameralla, että viherä se. Sitten ne laimotti siellä ihan täysin. Kirkas tähti taivas ja revontulet. Ja en mä tiedä, paljon oli pakkasta siellä ylhäällä. Tuossa alhaalla näytti nyt 22. Mut me oltiin vähän korkeammalla, niin eihän se sit oo siellä ihan niin paljon. Lupaa sanoa. Makuualusta asiaa pitää ehkä vähän fiksata. Mulla ne niinku vähän seikkaili, kun mä pyörin sen, niin mä saatan joskus olla vähän ulko. Mitä mun naamalle on käynyt? Ulkoilu. Joo, ne revontulet oli sellaisia, mä en oo... En muista, että mä olisin noin vahvoin ikinä nähnyt. Ja tosiaan, kun ei ollut mitään niinku taian... Tässä on varmaan joku semmoinen stilli näkyy taajan kännykällä kuvattuna. Kun itsellä ei ollut mitään muuta kameraa, mutta niinku, niistähän olisi pitkällä valotusajalla niinku, saanut tosi hienoja kuvia. Tämähän oli tämmöinen niinku, pisto. Oliko sulla hirveän kivaa? Tai silleen... No oli. Tämä oli semmoinen vähän ehkä suoritus tavallaan. Et kun tässä ei ole sitä semmoista nautintoa niinku, niissä kesällä, keväällä. Niin, mutta sitten taas toisaalta, kun itse ei ole ihan hirveästi talvitellut täällä, tämä on nyt toinen niin, kerta. Niin, silleen, tämä on niin sit, kokemuksena. Niin, ja harjoittelua. Ja niin. Just semmoisia vaikka, että on makuualusta asia tai välineasiat ja kaikki tollaset, niin kuin, että niitä opettelee. Mutta sitten mä rupesin itse miettimään sitä just, että et mulle ei ehkä, koska monessa asiassa on sellainen, kun haluaa kehittyä, niin sitten jotenkin on vaan silleen, että haluaa kehittyä ja sitten haluaa tulla niin kuin, tai siis vertaa sitä esimerkiksi niin kuin pyörä, kisailupyöräily, että se kisailu vie mukanaan ja sitten saattaa joskus pysähtyä, että miksi sitä tekee ja tarviiks niinku. Mistä mulla tuli tässä sellainen, että munhan ei ole pakko tiedä, että se pärjää, että tää voi olla ekstriimeen olosuhde. Tai siis kun ei ole pakko, että mun ei tarvi pärjää tän ekstriimimmässä, niin sitten mä niinku ajattelin sitä, että mun ei tarvi välttämättä opetella. Niin. Mut siis sullahan on varmaan, että sä haluut niinku talvi vaeltaa. Ja voi olla, että mäkin ehkä saatan joskus. Mutta... Niin, mä voisin opettaa sulle. Mutta just se ehkä se on just itselle, koska haluaisi talvi vaeltaa. Niin. Että olisi niin useita joita maastossa ja hiihtää pohjoisessa. Niin. Niin sit just kaikki noi jutut on semmosia, mitä haluaa treenata. Ja kun etelässä ei voi tehdä sitä, niin se on kiva, että täällä on lunta ja voi harjoittaa. Ja onhan tää niinku silleen, että just kokemuksen, että onhan tää siisti. Voitko pelkkailla kaikkea? Mitä sä ajattelet helmikuun joka kuu yö ulkona? Et pitäisikö siihen tehdä joku uusi twisti? Niin, tai kun mä ajattelen just sitä, että kun täällä on näin hyvä juttu ollut tää, niin sitten jotenkin kauhistuttavaa se, että se on silloin joku loskasää tai muuta. Mutta... Toivotaan, että talvi jatkuu etelässäkin. Että katsotaan sitten. Jollain laavulla olisi kiva mennä nukkuun. Sehän on kiva niin talvella nukkua NS-taajuus alla. Että jos tämä yö olisi ollut ihan, jos olisi ollut sellaiset välineet, niin nukuttavissa ihan taajuus alla. Teltaa, koska ei tuulta ei ollut ollenkaan. Ja nythän on itse asiassa tuo arkipäivä. Tai siis eilen oli arkipäivä ja tänään oli arkipäivä. Että senkään puolesta ei niinku... Että vedettiin vaan pikakahvit naamaa, laitettiin leirikasaan ja... Töihin. Mut katsotaan sit helmikuussa. Jatkuu ja koko kuu yö ulkona.